Moikka taas kaikille ja tervetuloa Vubu TVn pariin. Tänään ajattelin testata tällaista peliä kuin Robloxin Map City. Tää peli ei siis ole mulle mitenkään ennestään tuttu, joten lähdetäänpäs tutustumaan tähän, mitä täällä oikein voi tehdä. Okei, tossa voi kasvattaa ainakin kasveja, laitetaanpas siihen kasvamaan. Okei, eli meneekö siihen 5 tuntia, että se kasvaa tossa? Sehän on nopeeta, laitetaan tohon lisää siihen viereen. Noin, lapio heilumaan, okei. Ja siinäkin menee näköjään 5 tuntia. Siirrytään toiselle puolelle, nimittäin täällä mökkerön toisella puolella on myöskin tällaiset istutuslaatikot. Mä paan tonnekin kukkasta kasvamaan, saadaan vähän viihtyisämpää. Idea on ilmeisesti se, että tässä on nyt tämmönen talo, mitä voisi sisustella ja vähän niinku laitella kuntoon, ja mulle sopisi tällainen nikkarointitouhu. Tässä voisi muuten maalaa tuota taloa, eli tässä on mun tönö. Mennäänpäs sisään tutkailemaan, mitä sieltä löytyy. Tervetuloa omaan tonttiisi, kyllä. Wow, tää oli isompi kuin mitä toi ulkopuoli antoi olettaa. Mahtavaa. Eihän täällä tiedä, mistä täällä aloittaa. Mennään tänne valikkoon, katsotaan mitä me voidaan tänne tehdä. Okei, tää meni jonnekin vaateosastoon. Ei sitä. Pitäisi laittaa varmaan huonekalua, että olisi pikkusen viihtyisämpi tönö. Katsotaanpa sitten, mitä täällä löytyy. Jes, okei, eli täällä on nää. Mitä me otetaan? Me tarvittaisiin telkkaria ja sohvaa. Aloitetaan vaikka tästä. Mihin tää nyt laitettais? Tää on valinnan vaikeus. Mä en keksi, miten mä tän laittaisin. Okei, eli tosta sen voi kääntää. TVn niin kuin miten päin sen haluaa. Jännä. Laitetaan se kokeilas nyt tossa. Käännän sitä. Okei, sitä voi tossakin käännellä. Laitetaanko se tohon ihan keskelle vai mites tälle puolelle? Olisiko tossa hyvä? Sieltä tulee hyvää ohjelmaa. Ei tuu ihan joulupukin kuumaa linjaa, mutta tuollaista jotain kummallista kissaa, josta lähtee sateenkaaria. Mut hei, nyt valkataan täältä. Mikäs tää on? Tää on lattia. Mikä on hyvä lattiamateriaali? Otetaanko tällainen tumma? Oo, tossa on tommonen vähän punertava. Tuo vähän lämpöä. Tossa on seinämateriaali tai toi tapetti. Ja tässä olisi sohvaa. Otetaanko tosta vähän tommosta? Tulee vähän väriä, kun laitetaan tommonen oranssi lattia. Tai ei toi kyllä oranssi, taida olla tommonen vähän punertava puu. Noin, ja tietenkin punainen sohva. Mitäs muuta me keksitään täältä? Täältä saa näitä ammeita ja kaikkea, mutta me tarvittais pöytä ja tuoleja. Katsotaas tästä. Tää on oikeasti aika kiva. Kaikkien sisustajien mieleen varmaan tällainen ohjelma, kun tässä voi itse laittaa nää ihan mihin haluaa. Tossa olisi nyt tommonen. Laitetaanko toi vaikka tohon? Ja sitten lamppua tarvitaan, muuten on ihan pimeetä. Tosta toi tuoli vielä tohon. Olisiko tossa hyvä? Niin otetaan tosta lamppu. Ja laitetaan se tohon pöydälle. Noin. No niin, johan alkaa olla. Onko kodikkaan näköistä? Mun mielestä on, mutta kyllä tässä jotain nyt puuttuu. Mutta ehkä siirrytään seuraavaan huoneeseen. Mä en osaa päättää, mihin mä meen. Täällä on niin paljon näitä. Tämä valtavan kokoinen koti. Onks tää joku, tää joku pikkuhuone? Tähän voisi laittaa katsotaas mitä täältä. Okei, tommosia. Mitäs muuta täällä valikossa on? Okei, mennään tähän. Tehdään tästä kylpyhuone, koska tää on tämmönen pikkuruinen. Mutta me halutaan tietenkin tänne amme. Wow, tsi, mitä luksusta. Olispa itelläkin amme, mutta kun ei oo, niin ei oo. Mutta laitetaan tänne näin, koska se on mahdollista. Hei, mitäs nyt? Meniks toi allas jotenkin väärinpäin meni? Mun pitää kääntää se varmaan. Se pitää laittaa jotenkin muualle varmaan. Miten mä saan sen? Hetkonen. Okei, sieltä tuli katsomaan mun pelikaveri näköjään, mitä mä täällä puuhailen. Ja pistetään nyt pönttö tohon noin. Tuo lavuaari on nyt kyllä vähän hassusti tossa noin. No. Ei se mitään. Täällä olisi niinku mahdollista laittaa tämmönen tähän. Onks tää nyt taulu? Siellä kirjoitetaan, että moi. Mä vastaan tietysti tänne, että moi. Myöskin. Noin. Okei. Miltä näyttää? Vähän hassulta näyttää. Toi varsinkin toi allas jäi vähän hölmösti. Ei se mitään. Mä nimittäin haluan mennä eteenpäin. Laitetaan tänne nyt joka paikkaan vähän jotain.
Mennäänkö tähän huoneeseen? Mikä tää voisi olla? Mennään tuohon valikkoon. Tää voisi olla makuuhuone. Laitetaan tuohon sänky. Noin, mitäs muuta tänne tarvitaan? Tässä ei ole hirveästi vaihtoehtoja. No, laitetaan sitä, mitä saadaan. Eli tuosta pöytää ja siitä mattoa. Tälleen just niinku oikein päin. Mihin pistetään tää? Mä vaan tohon sen, niin ei ole tyhjän näköinen. Onks tää nyt sitä skandinaavista sisustusta, kun jätetään aika tyhjäksi kaikki? No, mut mennään välillä ulos kattoo. Kattokaa, mikä kiva tommonen joulutalo tossa noin. Mitäs muuta hauskaa täällä voi tehdä? Täällä on aika paljon näitä taloja täällä lähistöllä. Mennäs kattoo vaikka tonne. Mitäs tuolla tapahtuu? Täällä on joku tämmönen leikkikenttä. Mä meen keinumaan. Mitähän mä voisin seuraavaksi tässä kokeilla? Tässä olisi vaikka mitä voisi vielä testailla. Hypätäs pois tuosta kyydistä ja lähdetään katsoa, mitä täällä on. Hei, tuossa on liukumäki. Mitä täällä on? Tuossa on tommonen vesipaikka. Katsotaas tää, mikä tää on. Okei, mä tulin ulos täältä tunnelista. No, sehän oli nopeeta. No, mennään katsoa sitten lisää, mitä me täältä löydetään. Mennään tänne. Mikä seuraavaksi lähettäis meidänkin tohon suuntaan? Katotaas tätä Pet Shop. Okei, no niin, täällä on jotain lemmikkejä selkeesti. Katotaan, saadaanko mekin lemmikki. Okei, elikkä Adopt a Meep. Okei, elikkä mä voin adoptoida ilmeisesti tommosen palleron. Mikä toi on? Ja mä tossa kävin onkimassa, niin mä voin nyt sitten täältä näitä mun kaloja vissiin myydä. Ja tosta valikosta, niin otetaan tuot Adopt a Meep. Okei, mä en tiedä miten toi nyt kuuluu lausuun, mutta mä voin täältä näköjään valita itse tän värin, mikä otetaan tänne näin. Mikäs sopis? Joku kivan värinen. Oisko tää hyvä? Otetaan vihreä. Elikkä tosta kun painaa, niin mä saan sen adoptoitu. Hetkinen. Tohon pitää laittaa vielä sen nimi. Laitetaan sille nimeks vaikka Vuubiksen. Mikä me keksitään? Boltsi. Noin. Nyt sillä on hyvä nimi. Jes, painetaan tosta. Okei, tää ei näköjään jotenkaan ottanut tätä kokeilla uudelleen, jos mä vaihan täältä tätä väriä, onnistuuko se sitten? Oi, nyt se meni valkoiseksi. Mennään takaspäin. Joku meni pieleen. En tiedä vielä mikä. Mennään nyt takaisin vielä tänne. Aha, okei, no nyt. Nytkö onnistuu? Otetaan nyt joku muu väri, keltainen vaikka. Kokeillaan tosta. Aha, okei. Nimi ei nyt kelvannu. Vaihdetaan nimi sitten. Mikä me laitetaan? Mä laitan tänne Boltsi. Joo, se kuulostaa tosi hyvältä. Se on palleroinen. No nyt kokeilla. Ei vieläkään. Mitä ihmettä? Mitä mun nimessä on nyt vikana siellä? Pet. Laitetaan se. Okei, no se onnistu. Ok. Yes. Sen nimi on nyt Lemmikki. Tosi omaperäistä. Saanko mä sen nyt itselleni? Jes, saan! Nyt se seuraa mua tossa. Jee! Yeah. No niin, nyt mä sain onnistuin hankkimaan täältä itselleni lemmikin. Lähetään takas tänne ulos ja nyt se seuraa mua. Jehu! Okei, mennään kattoo mitä täällä on. Täällä on koulu. Mennäs kouluun. Oppiminen on aina hyvästä. Katsotaan mitä täältä löytyy. Voisin kuvitella, että täällä on luokkia. Joo, täällä on luokkia. Täällä on koululaisiakin varmaan. Aha, tuolla on kaappeja, koulun kello. Mä oon ihan eksyksissä tässä koulussa, mä en tiedä mihin mun pitäis mennä. Mihkäs lähettäis? Hei, tuolla on eri luokkia. Tossa on tommonen tiedeluokka, sit oli matikan luokka. Tai joku tiede, tämmönen kemian luokka varmaankin. Oo, täällä voi tehdä varmaan jotain testejä. Oh, osaankohan mä tehdä mitään? Mitäs tuolla tapahtuu? Siellä on tommosia koepulloja. Siitä voi vähän kokeilla. Oi, oi, oi. Noniin. Mitähän se oli? Se oli varmaan jotain myrkkyä. Toivottavasti ei. Ja joku tuli vielä vaunuilla tänne. Oh-oh.
mitähän siellä vaunuissa on, onko siellä vauva vai onko siellä joku lemmikki, en mä tiedä. Okei, no mut katsotaas nyt, mä menen tänne tähän näin. Mitähän tästä tapahtuu oikein? Voiko tässä niinku tehdä jotain järkevää? Oi, nyt ne taas levähti tuolla noin. No, mä en ehkä ole mikään paras tässä kemiassa. Vaarallista päästää Woobis tänne näin luokkaan heilumaan. Kattokaa mitä mä saan aikaiseksi. Mä saan aikaiseksi tommosta. Mitähän se tekee? Mitä tossa on tossa pöydällä? Onks noin laseja? On varmaankin. Tai noin tommosia suojalaseja. Mä meen ulos täältä. Mikä tää on? Aa, täällä on lisää pulloja. Okei. Oho. Mä rupesin riahumaan täällä. Oo, hienon näköistä. Mennään ulos. Okei, mut kemian tunti on nyt suoritettu, niin mennään sitten seuraavalle tunnille. Mitäs täällä ois? Siellä oli ruokala. Katotaas mitä täältä löytyy. Tää on joku varastohuone. Täällä on vain jotain tarvikkeita. Täällä on kaappi. Okei, siinä olisi mulle oma kaappi. No niin. Tossa on kirjasto. Oho. Täällähän on porukkaa. Tossa on joku peli muuten. Saakohan sitä pelata? Joo, varmaankin, koska siinä on toi kädenkuva. Täällä on muitakin. Painetaanpas tosta punaista käsikuvaa. Tossa toi. Okei, nyt päästään pelailemaan. Nyt ollaan täällä valmiina. Mulla on tossa pelikaveri, eli sinisiä ja punaisia on nämä meidän pelinappulat. Ja meidän pitää saada täällä 4 rivi. Okei, tästä se lähtee tää peli. Katsotaan onnistutaanko. Tai siis, että kumpi voittaa. Mä oon nyt sitten toi sininen ja vastustaja on punainen. Katsotaan onnistutaanko saamaan 4 riviä. Ja tässä on aika monta näitä pallukan paikkoja. Elikkä vähän aikaa joutuu pelailemaan siellä, mut estettiin, en onnistunut. Okei, homma jatkuu. Katsotaan, yritetään sitten vielä tosta. En ehtinyt, voi ei. No, kokeillaan täältä näin. Tämähän on itse asiassa hauska peli. Tässähän voisi pelailla vaikka kuinka kauan tätä hetkinen. Nyt mun pitää keskittyä, mihin mä laitan näitä pallukoita. Laitetaan vaikka tonne. Hetkoneen. No nyt ei kyllä tuu. Mihinkäs mä seuraavaksi laitan? Mennään tohon. Okei. Tuonne. Hei, tuohon yhteen kohtaan mä voin laittaa tän. No niin, laitetaan se tonne. Noin mä saan rivin. Yes. Hyvä. Sinne tuli rivi, mä voitin. Wuhuu. Okei. Yes. Hyvä. Mä oon nyt ansainnut jotain kolikoita. Otetaan uusi erä. Kokeillaan vielä kerran, jos vaikka tulisi voitto uudelleen. No niin, ja tästä se sitten lähtee. Okei, ootte sitten valmiina. Itse asiassa peli lähti jo. Nyt mä oon näköjään punainen. Ja nyt mulla on eri pelikaveri tuolla vastassa. Katsotaan, mitä tästä tulee. Siinä menee punaiset ja siniset pallukat. Tässä olla tarkkana, ettei laita niitä väärään kohtaan. No niin. Yritetään saada Katsotaas tohon. Mihkäs kohtaan mä laittaisin? Laitetaanko tonne? Nyt mun täytyy estää tuolta. Ja laitetaan vaikka tohon. Tämähän menee jännäksi, vaikuttaa aika tämmöiseltä tasavertaiselta. Nyt mun täytyy oikein miettiä, mihinkä mä näitä laitan. No rivithän voi siis tulla tolleen vaakasuoraan ja vinottain ja pystysuoraan. Ja ylös alas tietenkin, ihan miten vaan. Yritetään saada nyt toi 4 suora. Katsotaan. Mä teen tonne. Yes, mä voitin. No sehän meni hyvin. Ja voitin näköjään noita kolikoitakin tästä pelaamisesta. Mä luulen, että mä lähden nyt tästä pois tästä pelikohdasta. Tai tästä kirjastosta. Mennään tonne ulkopuolelle. Katsotaan, mitä siellä tapahtuu. Ois vähän nälkä nimittäin, niin vois mennä katsoa, onko tää ruokalaa. Täältä löytyy. Mun lemmikki seuraa perässä. Hei, täällä on tämmönen linjasto. No niin, nyt olisi tarjolla lounasta. Otetaanko tuolta vähän syötävää? Katsotaas, mitä siellä on. Ei taida olla joulukinkkuu tuolla tarjolla. Mä otan tuohon tarjottimen noin.
Okei. Täällä on muitakin syömässä. Jaa, tässä on näköjään joku bugi, koska mun ruuat ei näy tossa tarjottimella, mut kovasti mä tossa näköjään syön niitä. Ja näköjään mulla tulikin ihan likaseksi toi tarjotin, jotenka se oli siinä. Okei, lähetään pois sitten täältä ruokalasta. Ups, ei mun tohon pitänyt mennä, mennään nyt täältä pois. Tuolla on näköjään roskikset, joo. Mennään nyt ulos, kokonaan. Mä menen kokonaan täältä koulusta ulos. Mennään tonne pihalle. Näin ja näin tultiin ulos tuolta koulusta. Tää on kyllä hauska peli tää Map City. Täs voi hankkia lemmikin ja sisustaa vaikka kotia ja ties mitä. Pääsin kokeilemaan. Kannattaa ehdottomasti pelailla tätä peliä. Mutta mä rupeen nyt lopettelemaan tätä pelailua tällä erää ja me palaillaan taas pelien ääreen, joten nähdään seuraavilla videoilla. Kiitos kun katsoit. Moi moi!